Etelä-Amerikka mies katesin ei valmistunut omaa LPtä. Tosiaan tässä jaksossa mä menen laskettelemaan. Mä käytän koodia. Jos teitä ei haittaa, kertokaa kommentista tosiaan haluteista mä käytän koodia, vaikka mä en käytä koodia. Ja jos kommentit tulee päälle, niin mä saadaan ne kyllä päälle. Ja siis mä menen laskettelemaan ja testataan kaikkia, ihan kaikkia mahdollisia rinteitä, mihin vaan päästään omilla uudella laskettelemalla. Ja tosiaan mä en ole löytänyt pari olennaista juttua mun LPS-viewerten, että mä yritän saada sen valmiiksi. Saada sen niinku julkaistua, että siihen voisit osallistua. Siis mä en oo tehnyt LPS-mappia vielä, mutta mä en just tekemässä sitä. Että kukaan ei oo vielä siis mennyt osallistua siihen. Eli siis ette ole missään on mitään. Mä olen näin kyllä aikaisemminkin, mutta ei sieltä silloin kadonnut mitään. Mä kyllä tallaisin viimeksi. Mut siis mä nyt laitan nää tyypit laskettelemaan. Mä en nyt heti alkuun ainakaan käytä koodia. Mä käytän vasta silloin, kun esimit menee ihan epätoivoisen huonoon tilaan. Et mä laitan tän, mä vaan näytän. Hei. Haloo. No kuks sä, et sä nyt siellä voi nukkua? Wow. Tai no kyllä voit, koska kyllä on silmissä. Ottakaa heti. Tosiaan mä teen nää vaan Sakuralla ja Saaralla, että Reika tekee kouluhommia. Tosiaan tässä on Saara. Hän tulee nyt tänne. Ottakaa hetki taas. Kiitos Sims. Kiitos. On vakavempaa. Voisitko sä nyt tehdä sun läksyt? Okei, et sitten. Hetki. Inna! Mä yritän kuvataa! Niin, nyt sä teet läksyt. Sulla on väärä asu, sä et voi lasketella tossa asussa. Te voisitte laskea. Eli tietysti pukurinteistähän kaikki voi laskea. Miten? Sakura, miten? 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 Oho, siellä on aika huono toi unentorja tässä. Suuri unentorja. Ei, mä haluun. Ottakaa se. Tarpeet menee niin huonosti, eikä ne saa hoitaa itse itsensä. Joten, joo. Mut ei mulla ollut muuta. Moi moi!